Oscar for that essay. Marco Colli. Voit pelaa
kestää niinku 5 minuuttia tai 50 minuuttia. Eli se peli niinku uusiutuu koko ajan, koska saa koko ajan ladattua niitä käyttäjien tekemiä juttuja. Mennään ajassa nyt äskeltiin tammikuussa, niin mennään nyt aikaan ennen joulua. Eli Dead Nation on helsinkiläisen HC Markuen seuraava PlayStation 3 peli. Säkin voi pelaa tuolla pelaajan standilla. Siinä on niinku uusi koodi, mikä tässä pelissä on. Kannattaa ehdottomasti tutustua. Eli HC Markuen edellinen pelihan oli 2007 kesällä julkaistu Super Stardust HD, mikä on edelleen suosituimmista ja parhaimmista PlayStation Network peleistä. Eli myös tämä Dead Nation julkaistaan PlayStation Networkissa, mikä meinaa sitä, että on niinku digitaalisesti jaettu, että meidän PlayStation nettikauppa ja lataat sen sieltä. Mutta katsotaan, mitä Kalevankadun kaverit on saanut aikaan. Onko se crowd just can't? Väkisin tulee.